Hyvää päivää ja tervetuloa Nameless FTP:hen ja seuraamme Nelivarpaan seurassa energian tuhlausta. Joo, mä tein tässä pieniä päätelmiä ja tällä hetkellä me tuhlataan aivan valtavat määrät energiaa. Nämä tuottavat jokainen 5 megajouleja, eli yhteensä 5 näitä tuottaa 25 megajouleja per tikki. Joten meillä on pienet energian tuhlaukset käynnissä. Niinpä me ruvetaan tekemään semmonen pieni projekti, millä me saadaan tätä Minecraft-jouluenergiaa varastoitua. Sitä varten mä jo valmistelin pulverisaattorissa obsidiania. Pulverisaattori on periaatteessa vain maseraattori tästä Thermal Expansion modista. Me tarvitaan induction smelteri. Kyllä, me tarvitaan tollainen. Mä olen merkannut kohdat, mihin mä pystyn laittamaan laitteita. Näin, latappa sitten virtaa. Mitä me tehdään täällä? No, tarvitaan tämmönen kuin hardened lassia. Hard. Osaan kirjoittaa hard. Ja sitähän tuotetaan kahdella obsidianilla ja liidillä. Eli koska mulla on 16 obsidiania, niin me voi ottaa 8 liidiä. Lead. Näin, rekuestaanpa 8 noita sieltä. Ja mä lisäsin tänne toisen 16 storaken. Obsi. Näin, otetaan teijät. Ja sitten otetaan se liidi täältä vielä. Lead. Näin. Me saadaan tällä se tarvittava määrä lasi, mitä me tarvitaan. Koska redstone energicelli vaatii energiframein. Minkä avulla me sitten voidaan täyttää tämä... tämä energiselli. Me tarvitaan siihen liquid transposeri. Okei. Eli liquid transposeri. Liquid transposeri. Noin. Mitäs minulta puuttuu? Ämpäri. Bucket. Mitä minulla itse asiassa on täällä? Noin. Ja vielä puuttuu näköjään kopperi. Kopperi. Tuletapas parikymmentä niitä. Niitä tullaan varmaan tarvimaan enemmänkin. Ja katsotaanpas tämä. Aivan, sieltä tulee hardened glassi. Pikkuhiljaa vielä saamme yhden neljän satsin. Sitten meillä on 14 sitten. Tämmöstä liquid transposer. Sitten muistaakseni me tarvitaan tämmönen kuin thermal... Oliks se? Nyt tuli taas täydellinen oikosulku, niin mennäpäs tänne Minecraft Reloaded modiin. Eiku thermal expansion, niin hyvä minä. Thermal expansion, thermal ABCDHJ. 4 ESA-kosia. Atomic Tinker. Thermal Expansion, tuolta valita modiksi. Eli me tarvitaan Magma Crucible. Nether Brickki, hienoa. Magma Crucible, kyllä. Tarvitaan Nether Brickki, se onneksi tuoneksi helposti. Tuosta noin tekastaa vähän sitä. Noin, ja... Pumpsista. Ahaa, ihottuma vaiva, ikävä. Täytyy myöntää. Näin. Nether brickit tuli tuohon noin. Ja sitten me tarvitaan semmoinen kuin buketti, jota mulla on täällä. Näillä minä olen kato kuljettanut näin. Magma Crucible. Dodii. Näin. Luen nämä tästä jo aika lailla purkaa. Aivan, nää lähtee Frenchillä paljon helpommin. Sitten me tarvitaan yksi... Water... Ruppaippi. Kohta se levii. Miksi? Lyönpäs tämä Magma Crucible tuohon. Noin. Se rupeaa ottaa poweri. Mitä meidän pitää tehdä seuraavaksi? Sitä varten me tarvitaan tämä Liquid Transposeri. Näin. Okei, hyvä. Sisäänpuolella otti tuolla. Sulla on ulostulo tuolla. Noniin. Otetaanpas tämä näin tästä ja... Näin. Ja sitten me laitetaan sinne redstone.
Varmaan stäkki riittänee. Näin. Nyt kun tää saa poweria täältä, niin se rupee... Kun se saa tietyn määrän poweria, se rupee tekee liquid redstonea. Se pumppaa sen tänne, jossa me voidaan tehdä tuo full energy frame. Tarvitaan näköjään vielä elegrumia ja timantti. Elegrumeita. Tilataan vasta niitä se 8 kappaletta. Ja diamontteja pari kappaletta. Tehdään pari noita hommia ainakin. Noin. Näin. Tehdäänpäs näitä frameja se pari. Kiitos. Ja noin. Jonkin jälkeen me tökätään ne tänne ja... Sitä ei ole vielä tarpeeksi täällä. Sitten on 100 millipukettia, se vaatii aika paljon. Ooh yeah. Disabloidaanpa sut. Sä saat ladata itsesi ihan rauhassa. Ja sitten me tarvitaan... Ihan kaiken varalta tehdään tämmönen kuin portable-tankki. Näin. Tekätään se sitten niinkö... Tuohon päälle. Joo. Tai no... Tähän päälle tökätään näin. Kaiken varalta niin me saadaan tuo redstone liquidti sitten pois. Tätä portable-tankkihan on siirrettävä tankki, vaikka sillä olisi liquidtia. Eli näin me ei tuhlata tätä redstonea. Niin kutsutusti. Mutta... Me myös tullaan tekemään energikondutteja. Nämä ovat hieman parempia. Ai niin, me tarvitaan noita elektromeita tänne. Tilataan koko stäkki. Että me saadaan tänne noita elektromeita ja nuo nämä energikonduitit. Näissä ei ole hävikkiä välillä, niin kuin noissa Woodcraftin pipeissa. Että se on siitä hyvä. Me tarvitaan näitä... Plus tosta näköjään. Hardened Classic loppu. No niin, me ollaan 200 millipukettia saatu. Wow. Tämän takia me ruvetaan varastoimaan tuota energiaa, että me saadaan tuo ylimääräinen energia talteen. Täällä mä muuttan, että pitää vain stäkin. Tässä ei järjestelmässä sitä, niin syö vähemmän näköjään virtaa. Plus mä tein tänne taakse tämän tankin, mistä puhuttiin viime jaksossa. Fruit juice tulee ihan hyvin. Nämä nyt toimii Redstone Enginellä. Nämä tällä välillä Enron Gate tämän meidän power-tilanteen takia. Noin. Ai niin, ja nuo laserit muuten syö koko ajan virtaa niinpä. Katkaistaan niistä virta. Noin. Noin helposti näistä on katkaistuvissa virta. Laitetaanpa sut siihen, niin me voin sut sitten tykätä aina tuohon, niin. Noin. Mutta, mäpäs palaan sitten takaisin, kun minulla on yksi tollainen tuossa tulossa. Eli... No, katsotaanpas, paljonko semmonen yksi vaatii. Täällä on yllättävän paljon reseptejä. Mikäs lakipiikki tuli? Maa serveri sammu. Katoko serveri vai tuliko vaan ihan bootti? Minäpäs palaan takaisin, kun selvii asia vai kaatuko. Peli. Okei, no niin, nyt ollaan takas taas linjalla. Java kaatu. Okei, täällä on mielenkiintoisia. Yksi tällainen vaatii 1600 megajouleja tehdä tämä. Ja 4000 millipaketti, eli 4 puketillista kampetta. Ja yhdestä redstonesta, kun saa, katsotaanpas tässä, saa 100, niin yhteen tällaisen tarvitaan 40 redstone. Ainakin niin mä olin laskevana, niin... Okei, tuonne meidän pitää laittaa kyllä kopleja. Pakko laittaa kopleja tonne. Muuten tuo rupee häiritsee mua. Noin. Mutta! Magma Cruciblessa on näitä reseptejä muutakin. Laavaa, blaze rodeista, stoneista, obsidianista, snowballista, ice, snow, redstone, block of redstone.
tulee 1900 megaa. Joo, 100 tulee yhdestä. 4000 tarvitaan yhteen, eli tässä menee pieni hetki. Energorite close tonne. Resident Ender. Mitäköhän tästä Energorite close tonneista voikaan tehdä? Muistakani tässä modissa oli jotakin lamppuja. Glowstone ilmnuuttereita. Aivan. Energorite close tonne. Okei, eikä kalliskaan resepti. Mutta minäpäs palaan hinnoille linjoille, kun tuon. Tuo on 700, eli jos me tarvitaan 4000, niin tarvitaan tonne vielä ton verran. Okei, se pomppaa tänne virtaan. Hitaasti, mutta varmasti. Katkaistaanpa muista virrat, jossa vähän nopeutus. Tää homma. Näin. Tuosta katkaisti virta, niin tää voi vähän nopeutua. Ehdottomasti nopeutua. Näin. Samalla me helpotetaan tätä meidän virtaongelmaa. Näin, niin. Mutta minäpäs palaan, kun minulla on yksi tällainen Redstone Gore. Eli pieni hetki teille, pitkä aika mulle. Niin, tervetuloa takas. Meillä on Red Energy Cell Frame. Me laitetaan ne konduitit vielä. Konduitit täältä näin. Tänne näin. Me tarvitaan näitäkin. Tämmöset tonne Redstonea. Tuonne stackillä varmaan. Kinen. Joo, mennään stackillä. Näin. Redstone Energy Cell. Okei, meidän pitää tehdä tästä kumminkin seuraava vaihe. Eli itse tämä selli. No, tähän ei mikään sinällään se ole vaikea. Elegrumi, Redstone Conduitti, tällaista. Okei, tekastaanpas. Näin, onko mulla kaikki? No niin, mitäs meiltä puuttuu? Mikäs tämä täällä on vielä? Mikäs tämä on? Conduit Cell. Tehdäänpä hakastapa nyt muutama. Ja sitten liidiä näytti puuttuvan. Tilaat sitä se parikymmentä tuolta noin. Saahan tämäkin homma mallille ja noin 10 sieltä tulee maan. Rekuestointijärjestelmän kautta noin. Konduitteja tulee pikkuhiljaa. Saamme hieman paremmaksi tuo engineen kohan ainakin tästä. No niin, olisiko meillä kaikki? Näin, Redstone Energy Celli. Kiitos. Kyllä. Mitä me voimme täällä tehdä? No, mennäpäs tonne mun huoltohuoneeseen. Tai no, tänne huoltokäytäviin sun muihin. Meillä on kumminkin täällä tätä putkistoa vaikka kuinka paljon. Ja, no. Tää nyt ei ole ihan paras mahdollinen sinällänsä. Aivan. Mä otin tosta ton blokin, joka rupeaa kohta aivan hulluksi. Laitetaan sut takas, mennään. Kaivetaan monttu tuohon, mennään tosta. Aha, mä en käytä Fortunen pikkiä tällaisia. Hienoa. Kuten näette, meillä on tää yksi kohta, mistä se menee eteenpäin. Tuossa on semmonen niin kutsutusti... mistäs me päästäs täältä? Tonne. Okei, tosta vähän pois ja kaiveleskellaan tuonne. Ja mennään tosta, tosta ja... Okei, ei mennä siitä. Tarkkaa työtä tää digi-digi-hoolaaminen, vai mitä? Tossa on tämmönen ihan selvä, missä kaikki energia keskittyy. Vai mitä? No, rikotapa se. No ja, laitetaan tää energiselli tähän näin. Näin. Täällä huomaatte, että tää rupee... Tai no, pitää ruveta täyttymään. Huono kohta. No niin, katsotaanpas uusiksi kohta. Näin, laitetaanpas se tuonne. Noin, ja vetän tuolta kaapelit tuonne. Tää nyt on aika lailla erinomaisen huonolla paikalla tossa. Sinällänsä. Mutta me katsomme, että hei, miksi sinä et täyty? No joo. Mennäänpä sut siihen. Pitähän sut olla yhdistettynä vai mitä? Te huomaatte, että nää rupee tulemaan hyvään tahtiin energiaa. Max output 50, mutta koska me tuotetaan vain 25.
25. Me pistetään max outputiksi 125. Me pistetään 20. Näin. Nyt meidän pitää saada tosta tuo energia ulos jotenkin, vai mitä? No, se me tarvitaan semmosia kuin wooden conduit pipeja. Tää on tosi epäselvä paikka, vai mitä? Mitä helskuttiin? Aivan niin. Näin. Me tarvitaan wood pipeja. Meillä on täällä niitä. Ja sitten me tarvitaan redstonea. Näin me saadaan näitä wooden conduit pipeja. Tarvitaan ainakin ton verran. Otetaan nuo kumminkin mukaan, kun asetetaan ne. Okei, tuolta noin. Näin. Niinkö nää hekki engineen? Me tarvitaan wooden conduit pipeja. Sä meet siihen. Okei. What I broke. Näin. Sinne tuli sopivasti reikä, mistä me näemme selvästi, että hommat liikkuu. Koska se saa tällä hetkellä saman verran virtaa, mitä se käyttää, niin täällä pitäisi pysyä jatkuvalla virtaa. Itse asiassa täytyy edes käyttää niin paljon virtaa. Hetkinen. Sunusta ei pitäisi tulla yhtään outputtia. Hetkinen, mulla on 5-5 megajouleja, tuomaan 25. Okei, näin. Nyt meillä on täällä jo näitä redstone-kondukteja. Ne on hieman parempia kuin nuo normaalit. Tai ne on oikeastaan aika paljon. Nämä on paljon paremman näköisiä sun muita. Okei. Montakas me tarvitaan näitä YKK. Hetkinen. YKK on ne 5 siihen. 6, 7, 8, 9. Ei me tarvitaan vielä pari kappaletta. Tässähän tulee jo hävikkiä tässä näillä. Pipellani, joo. Sitten me koitetaan saada tämäkin shaman outputtiin. Tulevaisuudessa sitten kaikki saman outputtiin, niin koska teillä olisi täällä pari mulle lisää. Noin, vaihdetaanpas nämä tuonne engineen nämä. Näin. Okei, tää on haaste sinällä se tilan takia. Näin. Meillä on nyt siellä varastossa sitä energiaa kumminkin. Sen verran, että nuo järjestelmät jaksaa varmaan pyöriä. Tuo reikä mua häiritsee suunnattomasti tällä hetkellä. No, mutta loka. Sussa on. Näin. Kuten näette, on nuolet noissa tuolla alaspäin. Se ei ole hyvä juttu. Paitsi tässä kohdassa. Se tarkoittaa, että se antaa sinne virta. Näin. Ja sittenkin me tarvitaan myös tälle laitteelle tämä virta. Mutta näitä pystytään kääntämään sitten Frenchillä tälle. Näin. Mä laskin oikein. Jee. Näin. Me saadaan tältä redstone energiselleihin virta. Excellent. Nyt meillä on virta, semmonen vakaampi virta. Mikä me hävitettiin pari wooden conduittia. Okei. Mun pitää kyllä siirtää näitä engineitä tulevaisuudessa aika varmasti, että me saadaan kaikki mahtumaan. Tää rupeaa aika ahdas tila. Biomassa, oho, sitä on kohta 2000 pukettia. Eli ollaan hyvällä tilanteella sen kanssa, eli päästään ehkä seuraavaan vaiheeseen tuon biomassan kanssa. Kyllä. Näin, tältä näkee hyvin. Näin. Täällä pitäisi nousta koko ajan tämä määrä, mutta max outputti 15, auttaisiko? Noniin. Mun matikka taitaa kustaa melko pahasti kyllä. No, mitä silloin väliin? Noin, saati 5 lisää. Okei, lopeta. Selko 100 megaa. Näin. Mitä tehdä seuraava homma? Uskokaa tai älkää, me tarvitaan taas induktion furnaseen ja pulverisaattori. Pulveri. Ei pilverisaattori, vaan pulverisaattori. We need more hardened glass. Että me saadaan tänne more näitä energikonduitteja. Tulikin mieleen, kokeillaan. Ja koska nämä nykyään tukee vashadeja, muutamilta tekee vähän isompia muutoksia tänne. Aha. Mutta vashade, käyn testaamassa asia. Koska nämä eivät aikanaan redstone energiselit tukeneet
tai nämä Redstone-hommat tukee nyt ollenkaan näitä vasadeja. Eivätkö tue muuten nykyäänkään? Entäs hetkinen? Coveri. Olisiko mä kovereita? Meidän pitää selvittää, saanko mennä piiloveita. Mä vähän muokkaamaan tätä meidän järjestelmää. Olisiko mä cover? No, cover strippejä. Tulepa 10. Näin. Tuolla energisellillä on se etu, että no, pistetään varastoimaan tuota virtaa, kun me ei tarvita sitä niin paljon. Cover. Noin. Hyppääpä te sinne. Mun pitäis pystyä teistä tekemään näin. Cobblestone covereita, kyllä. Tuviskohan ne näitä? Koska mä haluan kumminkin kaiken niinkö piiloon seinien taakse nämä. Että kuinka hyvin nää tukee. Näitä katsotaan, ovatko he saaneet apin kiinni. Näköjään tosi huonosti, mutta tietääkseni tää on ID:llä säädettävä, mitä tuo Direwolf tuolla selvitti. Että tämän periaatteessa saisi ehkä ID-säännöillä säädettyä, mutta me katsotaan. Meidän pitää laittaa induktiosmeltteri. Laitetaan sut siihen ja pulverisaattori siihen. Noin. Mikäpä sitten tänne. Noin. Ja sitten me tarvitaan obsi. Sidiani tuosta. 28 tilataan sitä. Sitten me tarvitaan wood. Noin, ja sitten mulla on täällä tää mun Pilofer Stone. Tää voi tarkoittaa mun viimeisiä Pilofer Minimiustoneja tämä. Ja sitten 32. Obsi. Ja tää ei ole hyvä juttu sinällään sen obsidian dustin kannalta. Sinällänsä. Olisiko mulla uuteen Minimiustoneen tulla pääbyssillä kamppeen? Mini. Pistetäänpäs näin. Mini! Siellä on yksi. Siellä ei ole mitään. Siellä ei ole siihen mitään. Siellä on 3. Oi, helpostikin. Eli Minimium Stone. Me tarvitaan tämä Inert Stone. Shit! Kultaa. Kultaa tarvitaan 1. 4. Rautaa. Ja Stone. Mulla ei ole perus Stonea apuva tässä järjestelmässä. Noin. Eli me tarvittiin tämä Inert. Aha, me tarvittiin 4 näitä. Kako? Ne. Noin. Nyt niitä on 4. Eli tekastaanpas. Inert Stone. Oho, otetaanpas toi pois. Noin. Jonka jälkeen me pystytään tekemään tämä Minimium Stone näin. Aha, tää ei toiminut. Jaha, hyvä kaveri, kiitoksia. Noin, nyt meillä on uusi Minimium Stone. Laitanpas tänne. Ja tekasta vähän lisää obsidiania. Eiköhän me noilla pärjätä. Tehdään vielä yksi. Noin. Näin ja pistetään tuonne. Yhtä vaille täystäkin. 2, kun siinä on menossa yksi. Näin. Mä saan vähän obsidian dustia tuolta ja mä vilkasin vielä jakson pituuden. Ja jos vähän jäänyt viime aikoina noin jaksot lyhyemmäksi ihan tarkoituksella, jolloin järkeä ollut turha selittelee ottaa jaksoon. Mä vilkasin pituuden ja katsotaan, että tiimikö vielä jotain tässä jaksossa. Mutta mä teen noita konduitteja, mä korvan nää kaikki energipaipit sillä. Että mä tein niitä melko laajan ja tota noin. Sä oot syrjimmässä turhaa energiaa. Niinpä. Ja katsotaan sitten, että miten me jatketaan tästä ensi kerralla. Tai miten me jatkamme tässä jakson aikana. Ehkä tuleeko näkemiset vaivaa. Anteeksi, haukoitus. Tota noin, niin. Vai teemmekö jotain vielä tässä jaksossa? Jos ei muuta, niin käymme vaikka katsomassa meidän Void Agea.
Väärä nappi. Okei, me ruvetaan lähestymään sitä mun maksimirajaa noin 30 minuuttia, niinpä. Mä vilkaistaan, meillä on tämmönen tuo meidän pokepikaamme Mystcraft-hommia tehnyt tällä serverillä. Joo, mulla oli ilmestynyt koira tonne. Mä otin sitä kaveri itselle, niin meidän pitää varmaan niin Golden Lassolla tuon nimetä. Okei, mennäpäs tänne ylös. Mining Wardissa on vahingossa tuli Nether Quartz Dendersilit, mutta Nexuksesta meiltä löytyy kaikkien Tatsafai, mun koti, Pokepikan base, Palmuksin ja Datafoxin, mutta käväistään Pokepikaa, se on meistä kaikista teknologisesti edistyneen. Sillä on täällä, autocraftit näihin, ei pitäisi neuvoa varmasti, että se voisi craftata pitemmälle. Niillä on mitään hienoa. Se on King Slimea voittanut. Precise. Tää on tiettyihin kamppeisiin laitettu. Okei. Ei sillä niin hirveästi tätä kampetta oo. Et näin. Tuli taas haukoituspartossa. Tuolla alla tollaset, millä saa noista sesteistä tieto. Partio editori. Pattern encoderi. Mä oon oppi, niin mä näen nämä. Mä voin vaikka ottaa ton tuolta. Silloin täällä Jacket, Rainforest, Autoripa, Sarpens, Lifesteal, Luck, Lootingi. Hetkinen! Toi on mielenkiintoinen. Where's your carpentry, rolling machine, thermonic fabricator. Täydet kuantumit. Okei, hän on fast speklet. Vähän perhosia, attonetti, valiantti. Okei, hyvä viikokoelma. Wood chipsejä. Joki, mieli valittaa sille näistä laitteista. Näihin on paljon halvempiakin keinoja tehdä. Mitä hänellä on tuolla alalla? Vilkaistaanpa se vielä, ja jonka jälkeen me voitaiskin tämä video lopetella. Okei, sillä on melkoiset geotermilöt täällä. Laserit, miksei tee tässä niitä chipshotteja? Enää kysyy. Craftin moduuli. Se joutuu rakentamaan tätä uusiksi, kun meillä tapahtui pieni serverin kanssa ongelmia. Täällä on kondensaattori. Outputti. Se on aika hyvällä mallilla. Kiinnostava, että mitä se outputtaa. Haha, näitä outputtaa tänne. Aivan. Pressetty Ironic, sille pyörii se kuoro sille meidän Mining Worldissa. Sitten sillä on täällä saplineita, kaikkea tällaista. Sillä on multiblock farmi, okei. Eikö se oikeasti pyörittää tämän täysin geothermal energialla tämän sen basin? Ei nimittäin mikään huono idea pysy yhdessä energialähteessä. Me ollaan biologisen kannattavin, me siirrytään vähän erilaisempi energiamuotoihin, sanotaanko näin. Käyttäkää Termani. Hänellä on vielä paikkoja, onko nämä 16? Okei, nää on hyvän kokoisia. Mutta, tämä paikka oli tällainen. Hänen lampansa katosi, meillä oli pieniä teknia nifia ongelmia. Elukat katosi ja villagerit katosi. Hänen smelterissään. Okei, hän tekee työkalut tässä. Pääsääntöisesti. Ei ole mitään kampetta. Noin. Puffarmi olisi dirtin tarpeessa. Mutta jatketaanpa seuraa. Mikä tää on? Splice powder. Tulipas pieni lucky pick. Mob essence. Okei. Hän voi olla, kun tämä jakso tulee ulos, niin huomattavasti vielä enempänä teknologisesti edellä. Masfabrikaattori. Ultimate hybridia. Et ole tosissas. Okei. Jotakin hän tekee tää. Koble. Nyt täällä on melko tehokas koble-generaattori hänellä. Hetkinen.
Action. Jaha, näin kumpikin omalla... Aha, ei oo omalla chunkilla. Mutta joo. Jatketaan ensi kerralla nelivarpaan ja Nameless FTPn parissa ja varmaan tullut jo useampi Coopford jakso ulos, kun tämä tulee ulos, niin... Mikä laite tuossa näkyy kartalla? Sori, meidän pitää mennä kattoo, mikä tuossa näkyy kartalla. Niin, että mulla on varmaan tullut sitten useampi Goopward jakso ulos, kun te näette tämän. Tuossa on ihan selvästi jotakin. Kattokaa, tässä pitäisi olla jotakin. Noin, tässä näin. Eikö tässä on hänen kotimerkkinsä? No niin siis. Niin mä jäin. Siis mulla on varmaan tullut useampi Goopward-jakso ulos, kun tämä jakso tulee ulos jo. Että... Silleen... Että kaikkihan muistanut katsoa sitä varmasti mun Goopward-sarjaa ja... Se menee vähän sillä perusteella se sarja, että kun tulee 50 laikkiä, niin mä nauhoitan uuden ja se ei tähän asti on mennyt. Selvinnyt siis siihen, mutta hei, nyt nelivarvas toivottaa kaikille moikka moi! Nähdään seuraavan osan parissa ja muista panna sitä tykkäysnappia, jos et ole ennen mun videota, jotka on vielä kanavaa siis tilannut vielä, niin panna sitä tilaakin nappi, niin tulee neli sitä onnelliseksi. Neli sanoo moikka moi!